Katsotaan ekaksi pelivalmiutta. Et millaisessa asennossa, peliasennossa oot siellä. Niin. Tää on väärä. Tosta lähdetään. Ei, kun tää on se, me haetaan sitä, että mitä sä teet tuolla sillä välillä, kun pallo on pois. Niin. Se intensiteetti ja se niinku pelikorkeuden taso verrattuna tähän. Sä kyllä joustat, mut huomaat sä, että se on niinku, tää on kevyempää nyt tässä. Ja mä tarkoitan sillä sitä, että siinä ei näy niinku yhtä hyvä tai kova keskittyminen, sä oot ylempänä ja sillä tavalla kevyempää. Ja sit siinä käy helposti niin, että myöskin tatsit karkailee.